Ja tervetuloa ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Täällä on paikalla tänään Ilveksen päävalmentaja Jarkko Viss, KPV:ltä päävalmentaja Jarmo Korhonen ja sitten pelaajista Juri Kinnunen. Tervetuloa. Aloitetaan vierasjoukkue Ilveksestä. Tänään teille 0-2 voitto. Pistä vähän coachia ajatuksia pelistä. No, totta kai avauspeliä vieraskentällä. Oli tyytyväinen, että saatiin peli tänne Seinäjoelle, kun ollaan varmasti vaikeampi paikka. Peli lähti ihan hyvin liikkeelle. Ei ollut pojilla liikaa perosia vatsan pohjassa ja pystyttiin pitämään palloa joitakin aikoja. Viikolla mietin keinoja, miten pelata KPV:tä vastaan. Ja mun mielestä me löydettiin hyvä tapa siihen. Oltiin tarpeeksi kärsivällisiä puolustussuuntaan ja oltaisiin voitu tilanteen vaihdosta hyödyntää mahdollisuudet vielä paremmin. Se oli aika semmoisen kypsän joukkueen esitys. Kyllä, kiitos. Ja Jamo, sun kommentit matsista. Kääntään toi sama meille. Ilves oli odotettu vahva. Me oltiin enemmän hermostuneita kuin Ilves. Ja sitten tietenkin aika nopeasti se maali, mikä sai heidän vapautumaan ja päinvastoin meillä sinne kypsäsi enemmän. Kyllä siinä niin kuin Ilves toivotti meidät. Meidät aika väkevästi tervetulleeksi liikaa. Se ei lähtenyt niin kuin meiltä rullaamaan mitenkään päin. Se lähti heti väärille raiteille. Se avausmaali oli se, mikä oli liian kova meille. Juri, avaa vähän pelaajana fiiliksiä matsista. Niin kuin Jamo sanoi, että ei se oikein lähtenyt meille ollenkaan. Mä en tiedä mikä siinä oli. Me oltiin tosi hyvin valmistauduttu koko viikko ja tälleen näin, mutta jotenkin se vähän, en tiedä mikä siinä oli. Joskus se ei lähde ja joskus se lähtee ja sitten Ilves sai sen, en tiedä varmaan mitä se pomppasi siihen Mettälän jalkaan, mutta Mettälä kun on tossa tilanteessa, niin se laittaa sen pallon maaliin. Se on ihan turha miettiä sen enempää, mutta hyvä peli Ilvekseltä ja meiltä huono peli, ei meiltä kannata muuta kuin nosta leukan rintaa ja tehdä hommia ensi viikolla, niin eiköhän se tosta niin käänny. Me ollaan näytetty koko alkukausi, että me voidaan pelaa hyvää jalkapalloa ja joukkueena. Silloin kun me ollaan joukkueen, niin meitä ei voida. Tänään me ei oltu ihan täysin joukkoa. Mitä toi kenttä vaikutti pelaajan sinne? Oliko hyvä pelata? No onhan toi niinku ihan tosi hieno stadioni, että joka puolella Suomea pitäisi olla tommonen. Vaikka siellä ei ole katsomot täynnä, niin kun se on kiinni, niin se on aika hieno pelata siltä. Kyllä. Kiitos herroille haastattelusta ja nyt on...